Se ei ole varsinaisesti esteenä taittovirhekirurgialle. Ei ole. 2/3 tai ainakin vähintään 50% tapahtuu lasiaisen irtauma elämän aikana, eli se ei todellakaan ole mikään este. Liikenäköisellä aikaisemmin kuin kaukotaitteisella. Ehdottomasti pitää olla täysikäinen Suomessa. Ja 18kin on aika nuori, koska usein silloin näkö vielä muuttuu, taittovirhe muuttuu. Tapio sanoi, että 2 vuotta pitää olla näkö stabiili. Mielellään 2 vuotta. Tietysti nykyään pidetään sellaista 1–2 vuotta. Että jos ei se paljon siinä viimeisen vuoden aikana tai 2 vuoden aikana on muuttunut. Jos nämä muutokset on marginaalisia 0,25 dioptrian paikalla tai jopa puolikas, niin silloin voidaan hyvin tehdä tämä toimenpide. Ja se voi huomioida siinä leikkaussuunnittelussa, että voi suunnitella, että vähän ylikorjatetaan, jos on ihan 18-vuotias, koska jos 18-vuotiaalla on taittovoima plus 0,25 plus 0,5 toimenpiteen jälkeen, niin siellä on vara tullakin sit miinussuuntaan vielä iän karttuessa. Entä jos käyttää moniteholaseja ja tekee näyttöpäätetyötä, eli oikeastaan silloin tarvitsisi tämän ihan lukulasietäisyyden, sitten sen näyttöpääteetäisyyden ja vielä sitten kauaksi näkemisen. Onko silloin mahdollista tehdä leikkausta? Se riippuu ihan näistä työergonomiasta ja näistä etäisyyksistä, miten ne on niin kuin rakennettu, missä kohtaa on kompuutteri ja näin, mutta että jos suunnitellaan leikkaus niin, että välietäisyys on hyvä, eli tietokone, niin sitten jossain tapauksissa, jos katsoo pientä tekstiä, niin täytyy kuitenkin käyttää lukulaseja. Pääsääntöisesti päästään tämmöisessä normaalielämässä lasittomuuteen, mutta sitten saattaa olla tiettyjä tehtäviä, jossa sitten niitä laseja tarvitaan. Ja nämä tällaiset monitehoiset ja muut lasiratkaisut toimii ihan hyvin tällaisissa leikatuissa silmissä. Että se ei ole mikään ongelma tämän toimenpiteen jälkeen myöskään laittaa niitä laseja. Mutta tietysti jos tavoitteena on täydellinen lasittomuus, niin silloin välttämättä iästä riippuen siihen ei aina päästä, vaan johonkin etäisyydelle pitää ehkä olla nämä lasit olemassa. Se on hyvin suhteellista. Se riippuu siitä, että jos meillä on potilas, joka harrastaa ampumista ja jolla on niin kuin miinus 0,75 ja hän ei todellakaan pärjää ilman lasia. Mutta sitten jos on potilas, jolla on miinus 0,75 ja ikä on yli 40 vuotta, niin en lähtisi laaseroimaan, koska siinä se on niin pieni miinustaitteisuus, että sillä näkee mukavasti lukea ilman lasia. Että potilas, joka olisi 34 ja olisi 1,5. Silloin voisi harkita sitä, että tekee, jos molemmissa silmissä on -1,5. En varmaan tekisi mitään. Se on ideaali. Silloin tuskin kannattaisi tehdä mitään. Sen takia, että se -1,5 silmä on semmoinen lukusilmä sitten, kun potilas täyttää 40. Eli se on tavallaan se monovisio, mistä Tapio puhuu, mikä voidaan rakentaa 40-vuotiaalle. Se on jo olemassa, joka on sitä sitten... Joo, pääsääntöisesti kyllä. Eli jos se on tehty tämmöisellä läppä on luotu femtolaaserilla, niin siinä se läppä ehkä ei enää nouse noin 10 vuoden kuluttua, mutta voidaan tehdä uusi läppä ja tehdä sitten jonkunlainen joko korjaava toimenpide tai mitä nyt sitten halutaan, niin riippuen sarveiskalvopaksuudesta, siitä jäännöspaksuudesta, niin on mahdollista pääsääntöisesti kyllä. Tai sitten voi tehdä tämmöisen pintalaaseroinnin, että ei tarvitse välttämättä tehdä läppääkään uudestaan. Että niin sanottu PRK-leikkaus, joka tehdään nykyään myös laaserilla. Että ei tarvitse tehdä tätä läppää uudestaan. Silloin siihen ei kosketa ollenkaan tähän silmän pintaan. Tällainen no-touch laser. Ja tosiaan vanhaa läppää on mahdollista nostaa, jos se on tehty 10 vuotta sitten ja on tällainen mikrohöylällä tehty
läppä, niin silloin ne nousee vielä 10 vuoden kuluttua ihan mainiosti. Ei tarvi. Näin sanottiin aikaisemmin, että loppuelämä pitää olla hieromatta silmiä, mutta ei se pidä paikkaansa. Itse silmiä hierovana henkilönä. Joo, se on eikö se pidä paikkansa? Tämähän on kylmävalolaaseri, infrapunalaaseri, ja siinä tulee tosiaan semmoinen vähän samalla haju kuin jos hiuks palaisi, mutta se tulee kitkasta. Siitä, niin kuin Tapsa näytti sen kuvan, että siitä tuli näitä laserspotteja, ja poistaa, ne hioo sitä tavallaan sit sarveiskalvoa niin kovalla nopeudella, että siitä kitkasta tulee tämä haju. Eli siinä ei muodostu lämpöä ollenkaan, vaan kitka tekee tämän. Eli se pöly tavallaan palaa siinä ilmassa ympärillä. Ihan siitä tulee tämä haju. Siitä varoitetaan kyllä aina potilasta. Joo. Että annetaan pienet hömpsyt ennen sitä leikkausta, eli diapamia tai jotain vastaavaa rentouttavaa lääkettä, jotta on mukavampi maata siinä potilaspedillä ja tuijottaa sinne vihreiseen valoon. Se varmasti huomattavasti helpottaa tilannetta. Vaikka kuinka psyykkaisi etukäteen, etteen jännitä, niin se on hyvin todennäköistä, että kuitenkin jännittää. Kiitoksia mielenkiinnosta ja annetaan puheenvuoro meidän juontajalle.